Tässä Jami Kuparinen Häkkiradolla täältä Cage 24. Mulla on Teemu Pakkala, joka voitti Damian Lapiluksen ensimmäisessä erässä. Kerros vähän matsista. Niin, mitä siinä on kerrottavaa, että pystystä lähdetään ja mattoon lopetetaan. Näinhän se menee. Yleisö oli taas tosi hienosti mukana sun matsissa. Kuinka paljon se antoi semmoista lisäenergiaa virtaa? Niin, no kyllä se tuo lisää semmoista jännitystä ja sitten sellaista häviämisen pelkoa tietysti. Mutta kyllä mä siitä saan aika paljon lisää virtaa. Ja mä tykkään ottaa yleisöä just tolleen, miten mä tuun sisään. Se tuntuu hyvältä. Tää vastustaja vaikutti aika terävältä pystystä, niin osuko kertaakaan mitenkään kovin? Ei se kyllä osunut ja tuntuisi vaan hyvältä muutaman kerran tuli, mutta suojaukseenhan ne tuli. Ja mulla oli muutamia kikkoja siihen mietitty, kun se oli vasuri tosiaan. Oli mietitty, että vähän sitä pysäripotkua laitetaan sieltä ja yliolan koukkuun. Mut niitä voitaa vai mihin vaan ei siinä pysty sit oikein löytynyt. Et klintsipainissa oli yllättävästi vahvempi mitä mä odotin. Mä odotin, että se olisi ollut aika paljon heikompi. Mut ihan hyvän polven mä annoin siitä päähän, että mä huomasin, että kaveri rupesi oho. Se osui hyvin. Mut sit mä kuulin vaan, että 1,5 minsaa jäljellä. Mä ajattelin, että kivat kanankoivet, niitä voi vähän vääntää. Kerros vähän siitä lopetuksesta. Siinä ensin hait heel hookia ja piti vähän asentoa parannella, niin kerros siitä vähän. Joo, heel hookia mä hain siinä ja väänsin. Ihan hyvin se oli kohdillaan. En mä tiedä, että ne vaan vääntyis, että nivelet kaverilla taitaa olla aika vääntyvät. Vääntyis hyvin ja sit mä katsoin, että ei ilmekään oikein värähtynyt, niin mä ajattelin, että toukkariin mä vaihdasin. Sitten mä lähdin vaihtaa sitä toukkariin ja kyllä mullakin oli forkut aika loppu siinä vääntämisessä, mutta mä näin vaan, että se oli silleen, että ihan just taputtamassa. Sitten mä ajattelin, että no väännetään nyt sit kaikki pois. Et ei siinä ollut enää paljon siinä mahtoi olla aikaa jäljellä, en edes tiedä, varmaan alle minuutti. Onko nyt joululoman jälkeen jo sitten mietitty ensi vuonna sama tahti jatkuu vai mitäs mielessä? Joulukinkku mielessä. Ei ole oikein mitään vielä mielessä. Et tietysti koko ajan mennään eteenpäin ja totta kai matseja otetaan ja katsotaan. Selvä. Teemu Pakkalainen.